kolmas otto, näinköhän GoPro toimis nyt. Kävin siimoja vaihtamaan, kohta haukikelit, niin revopiisti nyt ekaan käsittelys tässä. Nyhetään vanhat siimat hitoille ja tuota uutta puolelle, niin kelpaa sit lähteä haukia narrailemaan. Tääkin vanha siima on käännetty varmaan jo kerran tässä puolella. Joutaa vai. Mutta puola on nyt tyhjä ja tuota laitetaanhan uutta tulee. Siinä olisi eka. Tuo aika härskin väri 030. Nyt ei huoli mistään alussiimoista välittää, jos se, tai jos on pienempi rulla, mutta meillä on tuo kilsan rulla, niin ei paljon toina alussiimoa laitella. Niin voi vetää suoraan puolaa ihan täyteen, vaikka ei tässä nyt tarvitsisi välttäisi näin paljon olla. Mutta onpahan nyt. Sitten ei olisi enää kuin kaksi jäljellä. Niin, tuossa tatulassa meillä olikin näköjään alussiin. Meillä on ollut niin vähän tuota siimaa, niin, tai tuota kuitusiimaa tuolla, niin olin pohjalle laittanut tuota alussiimaa. Mut joo, siinä on toinen pulikka tuo tatula. Tää on ollut kyllä hyvä peli. Hyvä peli, ei valittamista, mutta siihen sama homma, uusi siima tähänkin. No niin, siinähän on kuin kaksi mallia. Tuolla olisi vielä tuo avokelakeppi. Pitää tuota siihenkin vaihtaa. Siihen me ollaan tuossa vähän ohkosempaa, ei ole ihan niin paksu kuin näissä. No niin. Toinen olisi nyt siinä. Tuo revopiisti uudet siimat ja sitten me ollaan tää, minkä hommasin nyt viimeimmäksi, tää Schwarzenkeri. Tuota Black Series 8 koossa tai 8 pituus. Tuota nyt pitäisi kehittää sitten peruukenne. Näissä haukikepeissä käyttänyt tätä millistä fluorokarbonia. Sitten siihen tuota solmuvaja hyvää tullu. Katsotaan, saisiko sitä leipastua siihen kunnollisen peruukkeen. No niin, tehdään sitten toi peruke. Eli meillä on millistä fluorokarbonia. Me on suosinut tätä solmua tähän, että tähän sulatetaan tähän päähän se klimppi ja sitten siihen unisolmu ja vetää se sitä klimppiä vasten. Nämä on ollut aika kestäviä myös kyllä. Ei oo, en muista milloin olisi tuota hajonnut suoranaisesti. Vähän pitää vielä lämmittää. Ei vittu. Semmonen kaasu tohon sytkeri olisi vähän parempi. Sillä saisi tasaisemman tuon pallon tuon. Tää nyt ei mennä oikein. Aina vähän, että milloin se onnistuu ja milloin ei.
saattaa joutua aina vähän kokeilemaan useamman kerran. Vähän tuolta puolesta vielä. Sitten on aika jees. No niin, nyt siinä tommonen patti siinä. Otetaan pääsiimon siihen kaveriksi. Sitten vaan tähän unisolmaan. Sormet on kuin nippu banaaneita, niin tää ei oikein aina onnistu. Semmoset pienet pikkuset sormet, tää on hyvä. Kieputetaan ne muutama kerran. Noin. Nuolasut ja siinä. Jos joku kysyy, niin kyllä pysyy. Siihen voi vielä laittaa vähän pikaliimaa, jos haluaa hifistellä tuota solmun päälle vielä. Kyllä on topakka. Sitten meillä on ollut tätä semmonen. Varannut ehkä semmosen joku metri. Saa olla miksei enemmänkin. Sen puoleen nää tämmöset on hyviä. Se menee hyvin tuolta kärkilenkistä. Saisi siihen vaikka lukonkin laittaa, mut se on sitten aina vähän se kolkkaa tuonne kärkilenkkiin tuohon vapaani. Vapaani tuota, me on todennut, että tää on. Tää on vaparengas ystävällisempi vähän tää solmu. Yksi tiimikaveri osaa vähän tässä, mä en muista sen solmun nimeä, mutta se on niin helvetinmoinen tehdä, niin mä en oo jaksanut sitä käydä opettelemaan. Mutta tota joo, semmonen. Ja sit vaan sopivan mittainen tuo ja näissä haukihommissa varsinkin näissä, jos sattuu isoja haukia, niin mulla olisi helvetin isoja lukkuja. Tuommoinen on nyt tuommoinen iso. Ollut ihan ok lukku minusta. Saattaa olla jossain parempiakin markkinoilla, mutta on ainakin meikäläisen hommis välttänyt ihan hienosti. Joo, ei kai siinä. Katsotaan joku sopivan mitta. Sellainen on hyvä olla, että sitä reilusti, niin tota, jos se menee tuota haue hampaissa vähän tuota rypylle, niin. Voi sitten vaan pätkässä siitä puhasta siihen tilalle. Olisikohan tuossa? Nohan siinä. Siitä voi sitten tarvittaessa pätkässä sitä huonoa pois, jos niikseen tulee. Tää millisen solmiminen ei ole kyllä mikään ihan maailman helpo juttu. Ei tarvi montaa kieppua tehdä.
montaa kieppua, se ei mene ihan silleen solmuun kuin tuota ohkaisemmalle. Ei tullut nyt oikein hyvää pitää tää uusi, mutta tämmösen mä oon aina tehnyt näin. Katsotaanhan kohta valmis produkti. No niin, siinä olisi nyt toinen valmis. Eli siihen nyt sain veivattua sen solmun. Siinä kannattaa pihtiä ja paksua rukkasta käyttää, kun vetää ton solmun tiukalle. On nimittäin vähän vastetta siinä. Katsotaan sitten, tossa oli tuo. Mihin kohtaa se on? Tuossa. Siinä on nyt se tuo solmu, minkä me sulatin sen nylli tohon ja sit siihen unisolmu ja vetää sen tiukasti tuon nylliin vasten. Kyllä on helppo ja hyvä. Ja mahtuu tuolta kärkirenkaasta mennä tuota hyvin läpi vahingoittamatta sitä itse rengasta. Mut joo, se on valmis. Hauki kimaroi. Sitten sama juttu vaan tolle tatulalle. No niin, siinä on nyt pari kepukkaa valmiina. Mä en sitä yhtä nyt ruvennut sen paremmin vielä virittelemään, kun on se, että siinä onkin talven aikaa käynyt joku vipakoo tuolla vääntynyt tuo vapaarengas ja sitten on lähtenyt se muovi siitä lentänyt johonkin hitoille, niin pitää tuosta kysellä toverilta, jos se korjaa silloin se vavaanrakentelun vehkeet, niin laittaisi siihen uuden tuon renkaan, niin enpähän nyt ennen sitä viritäkään vielä. Mut joo, tämmöstä tällä kertaa, niin tuota palaillaanhan asiaa taas, kun tuota alkaa päässä järvi. Mutta kiitti kun kattelit. Palataan.